Tallentuuko nämä vähän nyt vaan niin poistuu? Eräänä päivänä Abel oli jälleen kaitsemassa lampaitaan. Paikalle saapui hänen veljensä Kain. Terve, Abel. Lähdetäänkö kedolle? Siihen paha aavistamaton Abel vastasi. Toki, lähdetään. Ja niin veljekset menivät. Kedolla. Nyt mä tapan sut. Voi ei. Kain tappoi Abelin. Samassa Jumala saapui paikalle. Mitä sä olet tehnyt? Olenko minä veljeni vartija? Sinä olet tuhma poika. Nyt saat merkin otsaasi. Äiti! Sen pituinen se.